Okei, ja jatketaan Lord of the Ringsi. Lord of the Rings! Lordo. Lordo. Ei kun jaha. Vittu homolle. Ei vittu. Ei vittu. Mihin mä en pitänyt mennä? Tää on tää vittu portaali. Antilater. Joo. Noni, oma aika. Joo joo, mä puhuin tolle saatanan paskalinnulle. Se on ne Mirkvoodi. Joo, meillä viimeksi on 6 pelailu siihen, kun me yritettiin taas sitä himojuttua, mut mehän kustiin. Challengeä. Yritettiin tos äsken, että oltais jatkettu siitä, mutta kustiin taas, niin... Kustiin uudestaan, niin... Se meni siinä sitten. Jos kokeillaan sitä vaikka sitten tän session lopuksi uudestaan. Jep, tai jotain. Niin, jotain sellaista täytyy katsoa. Tai jos vaikka sitten pari levelin verran... Oho! Oottaa. Tiputtiin varmastaan vittu 16 kilosan korkeudessa. Ei tässä mitään. Ei tässä mitään vittu. Puut hidasti vähän. Niin joo. Pehmensi laskeutumista. Kaatuvia puukon päällä. Ei tässä mitään vittu. Aha. Kato mikä siellä on. Hyi. Seeking the wizard. No one can help him now. And no one can help you. Kentti tulee sieltä. Onks mä yksin tuo? Mä kans mietin, et mitä vittua. Okei, ei. No et oo. Wolfram. Ai saatana. Mitä vittua? Ui. Vittu, tota on vähän väistellä. Tonne vittu palleron sisään. Vittu, mulla ei enää kuteja. Kude? No nyt pääsee sitä mätkiin. No vittu, se homo katos. Mitä vittu, mullekin tuli Find More aamalla. Hyvääks sä? Noi! Kritikaalia. Eihän sillä mitään sauva. Tosta on aja... Oho, nyt vähän... Vähän tänne palleron sisään, no niin, se meni sinne. Mitä vittua? Vittu nää nuolet taas nyt haihtuu vähän liian. Ja vittu löi noin, ylläri. No mene nyt sinne tappelun tiimellykseen, vittu vammanen. Missä on? Vittu mä oon ihan veressä. Siellä! Kyllä. Oot, mitä loot items? Missä? Tässä. Se on nokkiruumis. Ai vittu se lyö lujaa. loot items. Yks myllyttää. Pakko lokkeilla. Noniin hei vittu, sillähän sain näitä vittu nuoliakin. Noniin. Missä on? Tuolla. Vittu! Joo, auta. Auta, no tuo pedofiili ottaa. Mistä se on? Tuolla. Noni. Vittu ammunko ohi. Totta, vittu sama ammuin ohi. Noni, nyt lähti. Yes! Tolla skillillä sai on vika heite. Ja ihan veressä. Kuseessa. Ähä. Koko! Lokkien taisto. Niin. Toi on tommonen liskolokki. Toi on kyllä joo. Lentolokki. Lokkikäärme. Lokkikoneve. Mitä sä oot äsken selviytynyt uudesta vuodesta? Ihan ok. En oo ihan varma, mut joku oli ehkä kussu meidän TV-tasolle, tai se muuten vaan haisi ihan kuselta se ihme litku, mikä siinä oli. Häh? Meidän TV-tason, siinä oli jotain märkää, joku oli koittanut pyyhkiä sitä paperilla ja kaikkea, mut se haisi ihan kuselle. Mä mietin, että onks joku vittu mennyt kuseen oikeesti siihen vittu TV-tasolle. Mikä näistä? How far is it? How far are we from the wizard's dwelling? It is difficult to say for certain. Mutta missä välissä siihen kuvaan on kussu, koska me oltiin vikana. Niin, se on ihan vitun vaikea sanoa. We'll find it. No. Yes. We will continue the search on foot. Should we look for you here once we have found him? Aika jäätävä, se on tosiaan kustarruin kauttanut tää TV-tasoja. Probably worried about me. God luck. Good luck, joo. We will keep watch from above.
Radagast has many friends among the birds of Mirkwood. Mm. If you find him, he can send a message to us easily enough. Joo, good luck. Very well. Good luck, Belleram. Haista vittu, Belleram. Vähän vittu, me päästään jatkoon. Wish our path would have led us elsewhere. Why would Radagast choose to make his home in such a place? They say that Mirkwood was not always like this. Vaikka joku on kussut TV-tasolla. Niin, tai sit se oli vain vitun käynyt tää appelsiinimehua, en tii. Se on toinen vaihtoehto. Ja jos se oli viinaa seassa, niin sehän voi olla myös sekin. Niin, mut se haisi ihan kuselle. Mut siinä siis on vaan se, että missä välissä kukaan niin, on voinut. Niin, se on ihan maa. No, ei sitä tarvii jäädä vaan vatkoon. Kato isäs. Oh. No niin. That's done it. Now the whole forest knows we're here. Let's go. Tässä sitten meillä on enemmän tapettavaa. Jee. Where the wolf howls, there also. Tiedän, et vitun kusipäätä juokse. Niin. Hei, onks täällä jotain? Ei sinne päässy. Täällä on lokki tuosaa. Yrkkileiri. Orkkamppi. Kustaa TV-tasolla. Okei, mun on pakko mainita, että se olin mä. Joo. Todennäköisesti. Mä oon heittänyt sinne niin sut. Tuossa on vähän rinssua siellä teidän tasolla. Älä. Veikkaan, että se on ollut unduliitti. Niin, se on toinen. Ja kolmas. Ootte vittu heittänyt ristepissat sinne. Tuolla. Mitä tapa? Noni. Tuolla toinen homo. Vitu jousterihomot. Ja ammuinko ohi? No totta on vitussa mä ammuin ohi. Miten vitussa mä pääsin tänne? Kato missä mä oon. No mä näen tapa homoa. Go up strike. Lisää lokkia. Aha, ihme etten kuollu. No niin vittu, mulla ei oo nuoli. Ammu toi äijä tuolta ylhäältä. Ei mulla kannu kuin 4 nuolta. Vittu ammu se. Noin, nyt loppu. Ei se kuollu. No vittu, ota sitä hiilinkiä. Kuole nyt vittu joo. Oho. Vittu, meillä on ihan vitun surkeat varusteet. Pitäis vielä nostaa lisää. Niin pitäis. Perkele, turpaa nyt. Kuolkaa nyt, saatanaa. Saatanaa. No helmenä, kun nämä urukat, ne hakkaa tuolla miakalla kilpeen just sieltä. Joo. Antaa tulla. Mä haluun nuolia, saatana. Hei, mä saan leveli. GG. Oi, saatana. Vittu! Liiku. Mä otan turpaan ihan. Perkele! Mä oon maas. Saisi kusipää pelastettua. Joo. Vittu, kun noin satana jouskarityypit tekee hän sairastaramaa. Hmm? Eikä mitään saumaa päästä väliin. Ei vittu, tiedätkö mitä mä älysin? No. Vittu, nyt lähtee lokki. Aa, mulla ei ollut lokkia käytettävissä. Vittu, mulla on täällä vielä, mulla on vielä vittu 8 semmoista, saatana. No vittu, käytät niitä, sitten on ahkeraa, vittu muuten tulee turpaa. Ei oo vielä latautunut. Tu menet sinne Unreal maassa. Mä autan sen. Vit,
vittu mä menetän hipoo. Yes, noin. Siellä on tää jouskarihomoa ja nyt päitä irti niiltä. Tää on jotain vittu himojouskarikyrpiä. Oi saatana vittu noi tekee vähän lämää, mitä vittua. Älä vitussa. Tuolla ylhäällä on lisää, mutta hei kato nuolia. Ai jouskari. Ei kun en sun vihollisten jouskari, eihän minä sitä voi käyttää. Jii. No niin, emme voida tehdä noille mitään. Tän on vittu. Mulla on vielä monta sijaa. Ei täällä oo enää joku ampuu josta. Tuolla on ihan vitun pitkällä. Vittu, mä pistän tän levelin kyllä. No niin, mä saan tapettua. Tosta noin tota vähän lisää ja laitetaan villiäkin yks isommaksi ja pistetään staminaakin läpällä. Joo vittu hyössä vittu. No niin. Mitähän skilliä mä ottais? Grilliä. En käytä shieldejä. Oma aika. Appu sillä. Ei vittu, mä käytin kaksi vittu, mä oon tyhmä. Otetaan toi noin. Älä ei oteta sellaista. Joo, tehdään niin, että tota, seuraavan kerran kun löydetään semmonen ihme kauppa, niin vittu painotaan helvettiin täällä ja käydään ostamaan kunnon kamat. Tai sit vois kattoo vähän noita, miten, hetkinen. Ei me varmaan saada kunnon kamoja ennen kuin me mennään pidemmälle tässä pelissä. Venas hetki, katsotaas, että onks mulla mitään tota kamoja, mihin mä voisin heittää slotteihin tota. Tässä melkein nukahdat ylösyyteen. Niin, no samaa sanoi isäs viime yönä. Tuoko sä huudat siellä? Joo. Oma aika. En mä tiedä, no niin. ei mulla oikein ollu mitään. Joo. Mene! Vitun tökö, kun sä et jaksa juosta perkele. What are these things? They look like eggs. No niin, täällä on hämähäkki. Kiipe sisässä. Kirvekset perseessä kuivassa teen. Oma vitun aika. Noni. Toi syö munaskukkeleita. Niin. Mutta nyt tulee... Meet sillä munat kädessä. Munat kädessä. Niin. Nyt tulee vihainen äiti Spidey ja pistää puhelimet soimaan. Miksi kukaan haluaisi syödä hämähäkin munia, koska... Tämä on kuin paskan maku se. Tai en mä tiedä, onks ne nyt varsinaisesti hämähäkin munia, mutta jotain vitu. Noin sanoo, että jotain vitu nötököitä. Vitu hämiksiä, ne on aivan paru. Noniin vittu, kuole nyt saatana. Noniin. Hyvä, osasit kuolla vittu. Hienosti, niin. Mitäs muuta mä sain? Mä sain joku kirveksä. Joku nuija. Vittu ihan paskoja nuija. Helvetin hyviä. Nuijia. Nuikki. Tässäkin on vielä. Oho. Ward Elf Shoulders. Kaksaakin juttu. Mulla on tässä semmonen bone ring, mistä ei hyödy mitään. Mistä mä sitä käyttäis? No laita. Ihan muuten vaan. Laita sää housuihis. Joku vitun kusipää, kun se on kappaskypässä. Aijaa. Kuka vitun kusipää? Jake, I think so. Aha. If you know who I mean. Ja Jake. Jep. No mitä vittua Jake? En mä tiedä. Yrittäis varmaan pyytää pelaan bäfää. Mä arvelin, että bäfää just. Web Shouldered Wood, no niin. Jos täällä on seittiä, kai ne nyt on hämiksi. No niin. No niin. Kato, ne on törkkien kimpussa. Ähä. Kato, kas törkki. Hähä. Hei, tässä oli lootiruumis. Hidastettuna. Out of the balls. Lokki. Luuttilokki. Pistä Lokkiruho. Tossa on lisää. Lokkiruho. Tää tulee Spidey. Spidelmanni.
Tää on isompi spaidi. Sekin depsi. Mä menen tänne kaiken keskellä ja... en tommoset. Jätti spaidi homo. Vittu kai mä en sinä keskellä tuu. Vittu tästä tuu muuta. Mitä? Turpa kiemää tapa. Eihän noiden mitään lämää. No ei vitussa. Vittu ne on vaan ötököitä. Niitä vaan tulee niin vitusti. On aika tapettava. Onks mulla nuolia yhtä? Oh. Noho. Toi isompi tekee vähän lämääkin jo. Outa! Tapa se iso! Sille ei pysty tekee mitään. Yes, mä puukotin sen aamaa. Yes, no. Se kuoli. Vittu kai mun puukalla. Ah, paska pihalla. Noin. Kuolkaa perkele. Noin. Niitä tuli kyllä ihan vitusti. Jep. Hetkinen, mennä sinne vaikka. No samaan paikkaan nää johtaa. Aa, näköjään. Oho, noniin. Aa, sekaan vaan vittu. Okei, se ei isokkaan. Pidä hauskaa, oksena lisää vaan. Aivan mahtavaa. Ketä pii? Aa, lämää tulee liikaa. Oh, vittu, nyt tulee kyllä liikaa lämää. Hop! No joo. Perkele. Ah, ne kuolikin jo. Just kun sai puhelimen sillain niinku... semisti soima. Niin, ja sillä on akku ladattu ja kaikkea. Oho, mä joudun käyttämään tommosen juoma. Oh man. Kusi drinkki. Enemy Archers. Missä muualla? Tuo pidemmällä. Hei, tässä on lokkiraho. No. Missä on lokkiraho? Tossa. Siis missä? Tuolla. Täällä. Siinä suora oikealle. Taka. Ah, tossa. Se on siinä. Niin. Hei, tuolla tulee. Perkeles! Oh, vittu, ei mulla mennyt väliä. Mä vittuun nyt siitä! Tuolla noin on tommonen homo. Mä oon nuolia vittu ikinä kun pitäis olla. No, muija hoitako. Noin. Mäkin hoidin. Tulkaa tänne. Mä hoidan. Mä oon liekeissä. Ponno menee. Vittu isäs kusessa saatanan perseessä. Es päihti. Kyllä. Vittu, mä en pysty ampumaan noita ollenkaan. Tulisko nuolia tästä? Aa, kato. Pääsee itekin meininkö. Multa tulee liaru ihan. Hyvä. Liaru tulee. Jep. Ah, vittu, mulla tuli tämmösiä hiljaisuuksia, kun mä jäin ammuskeleen tuota. Keskittymään. Keskittymään. Hyvä kätä, no ei sit pelata. Mennään, no, ei vittu, ei. Mä, noni, se oli tässä, moro. Oma aika. Lattialla. Tu saat kohta lattialla. Mä vittu, nuolen sun persereikä kohta lattialla. Millä? Sun Bruce Dickinsonilla. Niin. Kato, me ollaan kuin kulmilla. Asukohan Yoda tuolla. Häh? No Yoda. Jaa, niin Yoda. Mä kuulin Yoda. Niin, Jukka. Yoda tulee ajan Lada. Jaa, Lara Crofti. Kato, siellä tulee isäs. Tom Hanks. Tom Hanks. Thanks.
And perhaps not. T-Hanks. T-Hanks. Täällä on lokkiruumiita. Aaaaaah! Noni saatanan lokki. Vittu, poistuu! U-L-O-S eli Ouls. U-L-O-S eli Ouls. Täälläkin on lokki. Perfect Amber. Mikä tulee lisää? Täydelliset Ambersonit. Bumpersit. Tiedätkös mitkä on Ambersonit? Boopsit, en mä tiedä. No on totta vitus. No totta helvet. Tää oli pulkkinen sano aina, Amberson. Aa. Mä haluan sanoa aina Bill Cosby. Niin. Kenenko? Isä saatana. Dead behind you! Tällainen spotioni. Mitä vittua hämähäkki tekee jollain vitun potionilla? Vittu myy sen satana katukaupassa. Niin joo. Käyttää rahaa. Ah, mitä vittua tää heitti työpöydälle tää peli. Mutta nauhoitus katkes. No niin, nyt se on takaisin. No voi vittu. No, sulla on vähän tossa kaatupeli, mutta ei no, pikkusen työpöydälle meni. Ihan out of nowhere, mutta ei peli kaatunut sentään. Niinku silloin aiemmin. Ding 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 ding. Dingasikko. En vitus. No mä arveninkin. Noita vaan tulee lisää. Missä mun nuolet on? Perkele. Radagast! Are you here? Kuka on Radagasti? Lisää hämiksiä. No niinpä tietysti. Ammutaan ohi nyt vittu niillä viimeisillä nuolilla. Totta vitussa mä... Ammutaan on. Oh, fuck, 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 fuck. Kuolkaa vitu hämikset. Noni. Ding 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 ding. Nyt dingas. Joo. Mikäs tossa on? Gather. Mä keräsin se. Siinä oli ku staffi. Mikähän vitun staffi se oli? Ei näy ainakaan täällä. Onkohan se tuo muuten inventorissa? No vittu stamina vois vähän nostaa. Mä pistän kaikki nyt stamina. No voi vittu sä meni. Oi sori, joo. Mä älyn. Sä et sanonut mitään. No pitäis olla sanomattiinkin selvää. Di-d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 i. Dee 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 baby baby raaah. Pääkiin. Noni. Noni. Mä laitan nyt nää tekomyllyt. No joo joo. Joo. Yeah. Oho. Noin. Confirm. Dee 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 dee. Hei missäs mitäs vittua. No niin. Laitetaan tuohon. Who's that? Dee dee. Digiri. 27 tonnia vittu rahaa. Onko? Ja mulla on 28 tonnia näköjään. Ihan helmielä. Ei, mä sain two-handed swordi. Vois olla hei nyt se kauppa oikeesti sitten tässä pikkuhiljaa. No vittu, olkoot vaikka urukaita persereijässä mun puolesta. Ihan, aivan. No, sieltä niitä vittu no, tulee. Niin. Voi vitun maloppää, vittu sekavaa homoo. Mihin ne juokse? En tiedä, mut mä ammun niitä selkään niin kauan, kunnes ne tulee takas. Täällä on tää iso kundi, sehän vittu se hoitelee. Joo, mä nää pikkumunaset vaan täältä hoitelen eka. Ne on mun juttu ne. Mä ammun ton vittu jouskarin hintin esimerkiksi tuolta. Niin. Noni, jes se dipsi. Ah, noni toi... Ahaa, noni. Kuolkaa, kuolkaa. Jes, hyvä. Oh, vittu, se ei kuollu paaks! No niin, kuolen nyt, ei vittu! No niin, krittiä toho. Perkele! Hoppikilli. No vittu. No niin. Jes. No vitu, kun mä pystyn stunnaan tällä vitu.
Yes. Haa, meitä sai vika hiti. Mullakin tuli final blow. 283 vittu X-Mod. Aja, nice. Mä en kattanut paljon mulle tuli. Noni, vittu okay, kuruka hintti, vittu kuole. Vittu noin jouskaria ei tekee lämää tuon pitkällä. Älä. Mis ne on? Noni, täältä pääsee räiskiin niitä ihan rauhassa, kun ne ei pääse ampuun tästä läpi. Mulla ei taaskaan nuolia ylläri, vittu mä menen sinne Leroy! Haha, you miss me! Ah! Tapa mut kusipä! Die, ah! Käsi irti, hähä. Hähä. Jos sä se kuolet tohon, niin se joutuu elään kädettömänä. No mikset sä nyt tuu? Ei, no niin, ei pelata. Missä on kauppa? Pitäis olla jo. Ei jumalauta, kato paljon niitä on. Älä. Vielä noita vitu... Hei, eikö sulla ole lokki käytössä? On. Vittu lokki kehintä. Me ruvetaan jokaisen saatanan nilviäisen kaa tappele. Vittu, mä en oo lokki, että dingasi. Taas. Muista käyttää vaan lokkia. Joo, heti kun se... Vittu. Tää vittu tappaa toisiaan. Kuolkaa nyt vittu, mä haluun tappaa teille. Hihihihi. Äkö sä nyt vaan kuole, mä oon kertoo, että mä oon sulle raskaan. Vittu kun noi tekee lämää, saatana. Noni. Tää on vitu hyvä tää mun Warcry systeemi. Yes. Siellä on niitä jouskarihomoa sitten vielä. No niin, luuttaa, luuttaa, luuttaa. Noin, bulos. Bulos eyue. Härän silmää. Härän perse silmä. Kello. Härän perse silmä taas. Siellä on vielä. Äähän se boss. Ei kuollut vielä. Ai vittu, mä... No niin, nyt mä... Lähden enää tekemään mitään. Ei vitus. There are many spider tracks leading deeper into the woods. It appears that... Nyt me ollaan jonkun saa vitun suon silmässä. Täällä on hämähäkin jälkiä. Haluaako ne tulla meidän kankkuun? Hei, täällä on lokkeja, mitä vittua? Tossa... Mitä on? Lokkiloota oli... Venas, mä dingailen nope. Missä oot? Missä vitus sä oot? Hei, täällä on salareitti, tuu tänne. Joo, Venas, tässä on lokkiruumis, joo, mutta on ne siitä. Aha, hei, tii. Joo, mä oon tulossa. Ah! Täällä on lintusia. Pörkkejä täällä on vitusti, mutta... Venas, nyt vittu, mä dingailen loppuun. Staminaa. Tosta lisää strengthia. Noin, keep changes. Ottaan tosta tohon noin, lisätään toi pointtia. Yes. Yes. Ai vittu. Mä yritän tuhoa noita jouskaria ei täällä. Joo, kato kun no, mä meen tonne. Vittusia on meinaan ruuhka. Tuli muuten taas tommonen vitun jäätävä hiljaisuus. No niin, keskitty vaan tähän vitun myllyttämiseen niin saatana. Oi vittu, niitä on paljon noita vitun isoja äijiä taas. No meinaan. Oi! Vittu, tuolta perseeseen. Lokkia sinne sekaan ja... No vittu, taas on unohtanut käyttää tätä lokkia. Äkkiä loot. Loottaa! Loottaa, loottaa, loottua! Vittu, mä huidon ihan ohi taas, perkele. No niin, vittu, kuolta.
Siellä on ukkoa ihan vitusti vielä edessä päin, sinne vaan. Tää on joku spesiaalimestä, täällä on äijää muutenkin niin helvetistä. Jep. Äijää. Täällä on lokkia, lokkiluotaa, jos yes. Toistakin. Aha! Over there! They have a prisoner, an elf! No joo. Me saadaan jotain ekstra paskaa nyt, kun me pelastetaan elfi. Elfen. Niin joo. Niin se. Pektorin käsi. Häh? Rosvosektori, ei kun pektori, häh? Tu saat sairas lonkero. Jaa, kuka? Nisää. Ei ku, nisä. Älä puhu sillä vielä, ota logiteko. Ota täällä vielä. Tässä on lokkiloota kans, tässä. Joo. Se on lokkiruho. Noni, puhutaan sillä vitu homolla. Noni. I thank you for my life, friend. Mitähän sillä on? I had abandoned all hope before. How do you end up here? I am Glohirin, an elf of the woodland. Joo. Sitten. It is our custom to be wary of strangers. Yet I have never been happier to see unfamiliar faces. How do you end up here?